Tässä ei naamaa tuttu, niin Henkka tässä, morjesta. 30 renttu reissumies, reilu 50 maalta nyt takana. Ja tossa jonkun aikaa sitten myin kaiken vähäisenkin omaisuuden Suomesta. Koko omaisuus kulkee tällä hetkellä selässä ja yritän olla vähintään vuoden reissussa ja pyörähtää pallon ympäri, jos luoja sua. Yritys matkustaa maailman ympäri ja olla vuosi reissussa. Terveisiä Bangkokista. Kello 5:50 aamulla. Olen täällä Bangkokin lentokentällä justiinsa ja jos lähtee tuonne alakertaan vaihtamaan pikkusen fyrkkaa ja hoitaa simiasiat kuntoon ja tuommoista reilu tunti, niin mun lähtee tuossa bussi kohti Hua Hinia. Ajattelin lähteä sinne tuossa rauhoittumaan muutamaksi päivää ja katselemaan, että saisinko meille yhden vieraan sieltä podcastin puolelle. Jos haluat lähteä seuraamaan, että miten meikäläisen projekti etenee, niin nappaa ihmeessä kanavatilaukseen. Ei maksa yhtään mitään. Mä oon tässä matkalla Suvarnabhumin lentokentän alempaan kerrokseen, koska sieltä saa huomattavasti parempaa rahanvaihtokurssia kuin tuolta yläkerrasta. Se on vähän semmoinen julkinen salaisuus. No yläkerran meistä ryöstää ja alhaalta saa hyvää kurssia. Se on kaikki paikalliset aina kepättelee tuonne alakertaan vaihtelee rahaa, kun ne tulee ulkomailta. Ja sitten taas ensikertalaiset jää ehkä niille ensimmäisille pisteille tuolla, mitkä tuolta ensimmäisenä tulee vastaan. Paremman kurssin rahanvaihtopisteet löytyy täältä, mistä Airport-linkki lähtee alakerrasta. Täältä vierestä. Että rahavaihtopisteet euro voi parhaimmillaan olla 4 bahtia euroa kohden, eli suosittelen kyllä köpöttelemään tänne alakertaan, jos tarvii cashia vaihtaa heti kun Bangkokkiin pääsee. Sitten kun löytää tämän näköisen paikan, niin sitten tietää, että on perillä. Jokaisessa rahavaihtopisteessä on aina täysin sama vaihtokurssi. Näitä ei kannata tarvitse kilpailuttaa kyllä sen enempää. Käteistä taskussa ja liittymähommat saatu kuntoon. Unlimited 5G-liittymä tästä maksaa noin 30 True-operaattorilta. Mun täytyy käydä hakea vielä toiselta operaattorilta liittymä, että saadaan live-lähetykset pelaamaan mahdollisimman tasaisesti. Niin tykkään ottaa aina 2 liittymää, mutta kyllä perustalla ajalle 1 liittymä riittää oikein hyvin. 30 maksaa toi True Unlimited kuukaudeksi. Sillä kyllä ainakin varmasti pärjää. Tässä on jotain taikaa tästä Thaimaassa. Mä en tiedä mikä tässä on, mutta on ihan kuin olisi jotenkin taas niin kuin himaan tullut, kun tulee Suvarnabhumille. Jotenkin vaan vetää niin kuin hymy huulille, kaikki on jees. Mä luulen, että mä saan joskus muuttaa tänne, kun mä lopetan reissaamisen. Sitten mä asetun Thaimaan. Tunnin verran bussiin lähtöä aikaa. Täytyy toivoa, että olisi bussiin vielä lippuja saatavilla. Kävin tästä äsken siitä tikettikaunterin ohi, niin hirveä oli jono. Mutta siitä menee myös pattajabussit. Toivotaan, että kaikki olisi myös pattajalla. Ei ole enää kova jono. Yksi pariskunta ennen mua. Näyttäisi vielä siltä, että bussi ei olisi tilaakin, kun lukee, että seuraava lähtö 7.30. Hirveet säkä. Sain toiseksi viimeisen paikan bussiin. Nyt mä lähden syömään tuohon food courttiin, mikä on tuossa vieressä. Ja kahville myös. Hirveä nälkä ja vähän kofeiinin puutus. Tämä food courtti löytyy tästä samalta tasolta, mistä lähtee bussit ja taksit. Tässä on tullut istuttua monet kerrat, kun on tullut täällä Finskin aamulennolla ja odotellut bussia tai jatkolentoa tai mitä tahansa jonnekin. Tää on ollut aina aamujen pelastaja, 24 tuntia vuorokaudessa auki. Minkä takia tää on myös hyvä mestani on se, että halpa, tai ei nyt sanoa halpa, mutta normihintainen verrattuna noihin muihin ravintoloihin, mitkä on tuo pikkusen ylempänä sitten, niin sit ruvetaan löytää jo lentokenttähinnat aika vahvasti. Yksi juttu, mistä mä erityisesti Thaimaassa dikkaan, on se, että mä uskallan vaan jättää laukun tuohon ja lähteä hakemaan ruokaa ihan rauhassa. Tota laukkua ei toista kukaan vie ja sen pystyy varaamaan tuosta pöydän itselleen samalla noin. Ai vitsi, mitähän hyvää haluaisi. On paljon vaihtoehtoja. Vielä on thai-kielen alkeet hallussa. Siinä nuori kundin suosta tuossa tiskin takana. Se niin repesi ihan täyteen hymyä, kun se kuuli, että mä tulin tilaamaan thai-kielen kahvia. Sä katsoin, että sä puhut haitaa. Hyvin puhutkin. Mä oon, juu, vähän. Siitä pikasta aapupalaa huiviin. Sieltä vähän kahvia, vesipulloja, kanariisit siihen kylkeen. Hinta 3 €. Ei muuta kuin ääntä kohti. Maha täynnä. Aika lähteä kattelemaan bussia. Että mun mielestä se jostain tästä lähtee. Katsotaan mistä se löytyy. Siinähän se näyttäisi olevan. Vartin verran aikaa lähtöä. Bangkokissa tulee aika rankasti vettä. Täytyy toivoa, että huohiin niin se olisi vähän aurinkoisempaa. Sadekausihan se on aika rankasti vielä päällä. Katsotaan, joutuuko kastumaan tässä ensimmäiset viikot Thaimaassa. Tämä on kyllä erittäin mukava tämä bussi, mikä menee täältä Suvarnabhumilta tuonne Huohiin, niin tässä löytyy ihan jalkatuet ja kaikki löytyy tästä penkistä. Ajoaika on noin 4 tuntia, niin pitäisi varmaan jotain majoitusta ruveta hommaamaan tuolta Huohiinista, en ole buukannut etukäteen mitään. Ja sit varmaan yrittää nukkuukin vielä pikkusen, se olisi ihan jees.
tämän reissun jälkeen, niin olisi sitten pirteänä, kun pääsee joskus perille. Joo, heräsin tosiaan tuossa siihen, kun oli bussi oli ihan tyhjä, bussi oli tullut asemalla, sieltä tuli kuski potkia mua bussista ylös, eli että oltais perillä, että saisi niinku lähteä pihalle. Ei mitään, siihen ei voisi bussiasemalle, siihen jengi jäi venttäällä jotain ihme jaettuja kyyteen, mitkä maksaa saman verran kuin Boltti. En tiedä miksi se jengi tilaa näitä Boltteja, mutta nappasin sitten sit Boltin mestolle, siinä oli monta Bolttia päivystämässä 100 patiin, niin nyt ollaan sitten matkalla kohti hotellia tässä vihdoin ja viimein. Viimeinen vartti tästä hyvinkin pitkästä reissusta jäljellä Malagasta Huahiniin asti. Nyt rupeaa olemaan jo voiton puolella. Huahine on mulle vähän tämmönen pakopaikka. Tänne kun pitää päästä rentoutumaan vähäksi aikaa, niin silloin mä yleensä tuun Huahineen. Tänne pystyy tulemaan silleen, että heittää vaan aivan tarkkaan. Ja tosi tämmönen rauhallinen, kiva mesta. Ollaan just lähdössä saunaan ystäväni Sipin kanssa. Tuolla on kuulemma uusi puusauna. Suomalaisella saunalla, mikä täällä on Huahinissa ollut pystyssä ja pidempään aikaa, niin olisi tarkoitus lähteä testaamaan nyt sitä. Tulin tähän Sipin Happy Pig -ravintolalle. Tässä on muuten Thaimaan parhaat lihapullat, jos joku kaipaa semmosia reissun päällä. Itsekin syön välillä lihapullia reissun päällä. Suomi juntti kun olen. Lähdetään tästä saunaa jatketaan Sipikasta tästä Sipinappaa, mutta tästä kyytiin. Lähdetäänkö testaamaan uutta puusaunaa, että minkälainen se uusi puusauna nyt sitten on. Sitten mennään. Totta sä oot ehkä käynyt, eli tää kajuttan. Siinä on kaikenlaista ruotsalaista elintarviketta, eli niinku elintarvikeliike. Joo, onko siellä joskus käynyt shoppailmassa? Ne, jotka tykkää käyttää nuuskaa, niin siellä on aika hyvä valikoima. Ajamaan niin kuin taimaalaiset ajaa. Vielä länteen. Niin. Kun mä ajan siitä lähes joka päivä ohi, niin ei ole äijä näkynyt, muuten se on aina joka päivä siellä. Tää Jintana Herpan Spa, eli suomalaisittain tai tuttavallisemmin Erkin sauna, on kyllä mulle aina ihan semmonen must visit -mesta, kun mä tuun Huahinissa käymään. Täällä saa yhden maksun saunaa vaikka koko päivän, jos haluu. Täältä löytyy safkaa, täältä löytyy juomaa, täältä löytyy 4 erilaista saunaa, löytyy thaimaalainen höyrysauna, suomalainen höyrysauna, suomalainen sähkösauna ja sitten löytyy nykyään myös suomalainen puusauna, mitä lähdetään tässä kohta testailemaan. Ihan must visit -mesta ja yleensä ei ole liikaa porukkaa, paitsi ehkä saattaa olla joskus joulutammikuulla ihan niinku pahimmilla high seasonilla, mutta noin niinku muuten, niin täällä saa yleensä olla aika rauhassakin vielä. Suosittelen kyllä käymään, jos joskus tänne tuutte, vaikka ei maksettu mainosokka. Erittäin loistavat löydöt. Olisin ottanut teidät mukaan, jos siellä olisi ollut muita saunoja. En tosi tiedä, olisiko kamera kestänyt, mutta sanokaa vaan hulluksi, mutta kyllä tässä reilu 30 niin puusauna ihan 6/5. Teki kyllä erittäin hyvää käydä saunalla. Nyt voi lähteä sauna ja suihkun raikkaana jatkamaan päivän askareet. Saunan jälkeen onkin sitten mukava lähteä rentouttavaa hierontaa. Saunallakin olisi ollut hierontaa, mutta siellä oli ikävä kyllä listat täynnä, ettei päässyt suoraan astunut jäädä odottelemaan. Niin ei pystynyt jäädä useammaksi tunniksi odottelemaan pelkkää hierontaa. Tekee kyllä erittäin hyvää päästä taas niin sanotusti normaaleiden kaakkoisaasialaisten hintojen piiriin. Singaporessa joutuu olemaan ilman hierontaa, koska siellä se oli niin kallista, että ei viittynyt mennä. Tosin kun sitten taas täällä Thaimaahan kun tullaan, niin 5-7 € per tunti rupeaa saamaan jo oikein loistavaa hierontaa, kun tietää mihin menee. Näyttää vähän tietyöt olevan näköjään käynnissä. Videoita kun kuvataan, niin ruvetaan elää syyskuun loppupuolta. Tääkin on aika vilkas katu, tää soi 94 tässä näin, niin täytyy mielenkiinnolla odotellaan, että saako ne tämän kuntoon ennen kuin niin sanottu high season, eli turistikausi alkaa reilu kuukauden päästä. Että tämä on normaalisti aika vilkas liikenteinen tie, niin saattaa olla kyllä aika tukossa näillä tietöillä, jos eivät saa tätä valmiiksi. Tuota baarialuetta kutsutaan Wonderlandiksi täällä Huahinissa. Päivällä se näyttää tuolta, kun varmaan ensimmäiset baarit siinä kohta rupeaa availemaan. Ja illalla on sitten neonvaloa ja perinteistä baarimeininkiä, musiikit soi kovaa joka paikassa ja jengi viihtyy. Sen verran paljon tullut pyörittyä ympäri Thaimaata, että yleensä melkein jokaisesta kylästä, missä on aikaisemmin käynyt, niin rupeaa muodostumaan ne vakkarihierontapaikat, että mihin menee hierontaa. Se on vaan enää kysymysmerkki, kun niihin menee, että onko siellä se vakkarihieroja vielä töissä.
kellä on käynyt monta kertaa aikaisemminkin ja todennut hänet nimenomaan hyväksi, niin täytyy nyt mennä katsomaan tuonne mun vakkaripaikkaan, että olisiko siellä mun vakkarihieroja vielä töissä täällä Huohinissa. Tässä on vanha junaraide, en tiedä onko vielä käytössä, mun käsityksen mukaan on. Tuolla suunnassa on Bangkok, tuolla suunnassa on sitten loppujen lopuksi Malesia ja Etelä-Thaimaa. Ja tuohon ylemmäs ne rakentaa sitten uutta, minkä pitäisi olla ilmeisesti vähän nopeampi. En tiedä, koska mahtaa nämä junat sitten ruveta liikkumaan, mutta jossain vaiheessa. Tuossa näkyy tasoristeys, niin siitä menee aina puomit alas, kun juna tulee. Ja hirveä ruuhka molemmille puolille ja sitten kun ne aukeaa, niin jengi jatkaa matkaa ihan normaalisti. Mä tykkään kuunnella tosi paljon mun reissulla podcasteja ja äänikirjoja. Mä haluaisin nyt tarjoa myös sulle 30 päivän ilmaisen kokeilun Podimoon yhteistyössä Podimon kanssa. Jätän tuohon videon tietoihin linkin, niin nappaa sieltä oma testis kokeiluun. Mukavia kuunteluhetkiä kaikille. Mun reissulla on ollut mukana myös vuoden verran Surfshark VPN, joka mahdollistaa sen, että mä pystyn katsoa mun lempisuoratoistopalveluita suomalaisia, missä päin maailmaa tahansa mä oon. Ja pitää myös huolen siitä, että mun data on turvassa mobiiliverkoissa sekä kaikissa wifi-verkoissa. Mulla on tuossa videon tiedoissa linkki yhteistyössä Surfsharkin kanssa. Loistavaa hintaa myös sulle Surfshark VPN. Käy ottaa sieltä omas haltuun ja kattele omat lempiohjelmasi ja pistä datasuojaa myös ulkomailla reissun päällä. Olen tässä nyt jonkun aikaa kävellyt. Tässä on näitä hierontapuljuja vieressä, varmaan ainakin 10. Mutta mä en ole ainakaan vielä löytänyt sitä paikkaa, missä mä oon yleensä käynyt. Täytyy nyt toivoa, että en ole lopettanut kesken kaiken. Ei siitä nyt niin hirveän montaa kuukautta, kun mä oon Huohenissa viimeksi ollut. Löysin mun mestan, mutta se on kiinni. Tuolta nyt huudellaan viereisistä kioskeista ja tuu tänne hierontaan, mutta vähän pahalta nyt näyttää, ei auta. Tulin tähän viereisille kioskille nyt sitten kokeilemaan, että mitä näillä olisi tarjolla. Että lupas tehdä vahvan ja hyvän hieronnan, niin katsotaan, että mitä tästä tulee. Vähän kyllä pahalta tuntuu pettää tuo vakkaripaikka, mutta ei se ollut auki, niin ei voi minkään. Palataan tunnin päästä asiaan hierontaraportin kerran. Hierontaraportin aika. Ihan perus hyvää hierontaa sai tälläkin kertaa. Ei ollut kyllä niin hyvää kuin tuossa mun vakkarimestassa, mutta vakkarimesta oli kiinni, niin joutunut tyytyy korvaajaan tällä kertaa. Mutta ihan perus jees, hinta oli semmonen 300 patia, eli mitä siitä näillä kursseilla jää, joku 8 euroa tunti, niin kyllä se hintalaatuisuudet suuret tuossakin mestassa kohtas kyllä ihan hyvin. Vaikka Huohin onkin yksi Thaimaan vähän sateisemmista alueista, niin nyt näyttää kyllä siltä, että kohta tulee vettä. Nopea huoneesittely ja vähän pieni pala siitä, että tää ei ole ihan pelkkää lomailua ja YouTuben kuvailua, vaikka tää saattaa jonkun silmään ehkä siltä näyttääkin. Kämppä nyt on siltä näyttää, kun että meikäläinen täällä asuus on levittäydytty sopivan rennosti mestoille. Tämmönen huone maksaa 15 euroa yö tällä hetkellä. Ihan kiva partsi. Tos noin ja täältä löytyy vessa. Katolla on myös puuli. En ole kerennyt vielä uimaan sinne, koska nyt täytyy ruveta tekemään podcastin editointitöitä. Saadaan seuraavaa podcastin jaksoa pihalle, eli täälläkin painetaan koko ajan hommia reissun päälle ja toivotaan, että saataisiin vähän lisätuloja aina jostain, niin pysyy sitten reissu mahdollisimman pitkänä, mutta pakko ruveta hommia. Uusi päivä, uudet kujet Huohinissa. Tuossa aika lähtee viemään pyykkiä, pesulaa ja sitten sen jälkeen käydä kahvin kautta. Tehdään pikku visiitti Sipin ravintolalle, koska tänään olisi taas podcastien nauhoituspäivä. Pyykit käyty tiputtamassa mun vakkaripesulaa Huohinissa. 45 minuutin päästä pitäisi olla Sipillä. Silloin se just mopotaksin tähän näin. Ehkä tässä nopeat kahvit kerkeä vielä käymään juomassa ennen sitä. Saa vähän päivää käyntiä ja miestä hereillä. Thaimaa on kyllä semmoisen kahvi-ihmisen paratiisi silleen niin kuin hintojen puolesta, että täällä pystyy vaikka joka aamu käymään jääkahvella, että se maksaa se 1,5 euroa. Suomessa ilmeisesti pyörii hinnat jossain 6-7 euron kieppeillä mun käsityksen mukaan. En Suomessa harvemmin jääkahvia juo, niin. Se on täällä sen verran halvempaa, että täällä viittii vaikka joka aamu käydä. Et Suomessa ei viittisi ihan joka aamu käydä Starbucksista hakemassa jääkahveja, että se rupesi vähän jo tuntumaan lompakossa. Amazonissa törmäsin thaimaalaisia tubettajaa. Mä huomasin, että mulla oli kamera, niin tuli siihen höpöttelemään. Ja oli ihan kiva paikallisen nuoren tubettajan kanssa vaihtaa vähän ajatuksia ja kuulumisiin. Oli siinäkin. Kundi oli 17 ja enemmän tilaajia kuin meikäläisen kanavalla. Sanoin sille, että sulla on hieno tulevaisuus edessä, että mä oon jo 30 ja sulla on nyt jo enemmän tilaajia kuin mulla. Että anna palaa vaan. Mutta oli tosi kiva vaihtaa vähän ajatuksia. Sitten ollaan Happy Pigissä ja kohta ruvetaan Sipin kanssa nauhoittelemaan podcastia.
mukavat oli podcastin nauhoitukset. Käykää ihmeessä kuuntelemassa meidän Matkakumme podcast-kanavalta, että minkälaista tarinaa Sipillä oli kerrottava. Podcastin nauhoitusten jälkeen lykkäs aika reippaat sateet niskaan, se on tässä kestänyt useamman tunnin. Vieläkin tulee pikkusen vettä taivaalta, mutta oli pakko lähteä syömään, niin lähden tuosta Night Marketilta tsekkaamaan vähän jotain safkaa, ettei tästä ihan nälkää kuolla. Nämä iltamarketit haikuissa on kyllä ihan parhautta, varsinkin nyt kun ei ole bändi alkanut vielä veivaa, niin tuolta tulee bändi vissiin lavalle jossain vaiheessa, se voi olla, että se rupeaa soittaa aika kovaa, niin saa vielä toistaiseksi istua vähän rauhassa, eikä niin paljon porukkaakaan, kello on 25.7. Ihan hyvä aika tulla skruudaa, täältä löytyy tosi paljon erilaisia kojuja, safkaa kaikkea juomaa ja thaimaalaisiin hintoihin, niin pystyy syömään niin sanotusti edullisesti näissä mestoissa. Suosittelen käymään vahvasti iltatoreilla safkaamassa ja joskus Thaimaassa olet. Lounaaksi tuli syötyä tänään taikkusafkaa, niin ajattelin tästä illalla mennä ihan perus länkkärin mätöllä, niin tilasin tuolta pizzan itselleni ja Zero Cola, mitä voin teille tässä vähän esitellä, koska pizzaa ei ole vielä tullut. Hinta 120 patia, korjaan 118 patia, eli noin 3 €. Ei mun mielestä paha iltasafkasta silleen. Pystyy budjetillakin syömään länkkärisafkaa, kun tulee tämmöisiä vähän halvempiin paikkoihin. Iltamarketilta sitä yleensä löytyy. Just aloitti bändi veimaan vaan, niin nyt on hyvä aika poistua. Ei siinä, että mulla olisi mitään musiikkia vastaan, mutta jotenkin tuntuu, että haimaalaisilla aina meinaa tuo volume nousta aavistuksen liian korkealle. Niin. Viimeinen päivä Huohinissa, podcastit nauhoiteltu ja pikkusen akkuja ladattu, niin aika lähtee pikkuhiljaa kohti Bangkokia. Ajattelin tänään lähteä junalla kohti Bangkokia, koska tuossa oli bussi ja aikataulut oli aika nihkeät. Toki se näytti kyllä siltä, että junatkin olisi loppuun myyty, eli voi olla, että tulee seisomakeikka. Täytyy toivoa, että jotain istumapaikkoja olisi jäljellä. Ennen juna-asemalle lähtöä täytyy käydä vielä hakemassa pyykit pois, ettei ne unohdu tänne näin. Ja hakee pikkusen seinästä fyrkkaa, niin saa junaliput ja systeemit sitten ostettu. Istahdin tähän kaupan terassille vähäksi aikaa nappaamaan vähän nesteytysjuomaa. Samalla voisin pikkusen sanoa tuosta käteisnostoista täällä näin, eli täällä käteisnostaminen on tosi kallista, varsinkin Thaimaassa. Vaihtokurssit on huonoja suomalaisella kortilla, plus se tulee 200-220 patia, eli 5-5,5 € suurin piirtein. Näillä kurssilla voi olla jopa 6 € nostomaksua joka kerta, kun nostatte rahaa tuolta noin. Eli kannattaa ottaa, varsinkin jos tuutte perusillekin pari viikon reissulle tänne, niin kannattaa ottaa cashiin mukaan. Käteisellä saa aina parhaan vaihtokurssin. Toinen, mitkä on ihan hyviä, ei ole maksettu mainos, niin Wise tai Revolut, niin niiltä saa kortit, joilla pystyy sitten vähän halvemmalla nostelemaan käteistä noista automaateista, että siellä nostomaksut myös tulee niillä korteilla, mutta kurssit on sitten taas huomattavasti parempia. Käteinen on aina kuningas, itse toki tykkään käyttää myös Wisea, mutta molempi parempi, kannattaa olla muutama backup mukana. Toki jos on massia taskut täynnä ja ei niin välitä muutamista penneistä sinne tänne, niin sitten muuten kuin Suomi-korttiin sisään vaan ja ääntä kohti. Siinä on Huohinin uusi komea juna-asema. En ole tältä juna-asemalta vielä aikaisemmin lähtenytkään. Aikaisemmin junat meni tässä näin. Kävin tuossa Sipiä vielä morjestamassa ennen kuin lähdin. Niin hyvä, että tuli puheeksi, että tämä uusi juna-asema on käytössä. Mä olin tuossa ihan vanhasta tottumuksesta menossa vanhalle asemalle, mutta ei tämä uuskaan kaukana ole. Mutta voi olla, että sen verran tulin myöhässä, että, tai viime tipassa, että voi olla, että ei olisi ehkä minuutit enää riittänyt asemapaikka. Mennään katsomaan, olisiko meillä lippuja täällä. Pikajunan liput oli täynnä, eli päästään niin sanottuun paikallisjunaan. Hinta 1 € täältä Bangkokiin. Matka on pitkä, ei ilmastointia, ei istumapaikkoja. Tästä tulee mielenkiintoista. Siitä onkin hetki, kun mä oon tommoisella paikallisjunalla viimeksi matkustanut. Tästä saattaa tulla aika jännä reissu ja pitkä. Tän kyytiin tästä nyt hypätään sitten. Näissä on kyllä näissä vanhoissa paikallisuudessa kyllä niinku ihan omanlaisessa tyyli. Tässä tosiaan ei minkäännäköistä ilmastoinnista puhettakaan. Ikkunat auki, istu mihin istu. Matka kestää ikuisuuden. Let's go! Mulla on tossa vaan yksi vesipullo eikä mitään ruokaa ja matkan arvioitu kesto tällä 150 kilometriä on noin 5 tuntia. Ja näin ollaan saavuttu
Bangkokin vanhalle päärautatieasemalle. Sitten ei muuta kuin käbi alle ja kämpille. Juna oli vaan vartin verran myöhässä, mikä on verrattain harvinaista. Mä oon joskus parhaimmillaan ollut 30 tuntia ja 40 tuntia taajamassa junan kanssa myöhässä, niin tää vartti tuntuu jo aika luksukselta, vaikka pitkä matka muuten olikin. Sitten vaan taksiin alle jostain ja kämpille päin. No niin, ollaan saavuttu Fortune Townille, Rama 9:lle Bangkokin keskustassa. Tämmönen iso ostari, mistä löytyy kaikkea IT-kamaa ja kaikkea tekniikkakamaa, mitä meitsi ehkä nyt tarvii. Mä tulin katsoa uutta selfie-tikkuja, mahdollisesti powerbankia, niin mä luulen, että täältä jos jostain ne varmasti kyllä löytyy. Täytyy käydä ensin nappaa kuitenkin kuppi kahvia tosta noin. Kylmä kahvi kaunistaa. Tosi kyllä maha ei kestä niin paljon kuin naama vaatis, mutta pikkusen kofeiinia koneeseen, jaksaa shoppailla ja kierrä. Se on näköjään ollut pimeätä. Se on näköjään tullut pimeätä sillä aikaa, kun olin ostarilla shoppailemassa. Powerbankin löysin, mitä tulin etsimään. Sopivaa selfie-tikkuu ei löytynyt, sen metsästämistä täytyy jatkaa. Se, mikä tässä tuli yllätyksenä, oli se, että siellä ei saanut kuvata ollenkaan tuolla ostarilla sisällä. Että olin siinä ottamassa kameraa esiin, niin sieltä joku tuli, että hei, täällä ei saa kuvata täällä ostarilla. Mutta ei, okei, näin siis mitään. Ikävä kyllä ei nyt saatu kuvaa ostarin sisältä, mutta tulkaa joskus käymään Fortune Townissa. Ihan siisti mesta, jos tarvitte jotain elektroniikkaa, niin tuolta löytyy kyllä ihan kaikki. Tien toiselta puolelta löytyy Night Marketin alue, niin ajattelin, että kävisi hakemaan siitä vielä jonkun juoman tai smoothien tai jotain ennen kuin lähtee takaisin hotellille päin. Bangkokkihan on oikein paratiisi, jos miettii Night Marketin kannalta tätä hommaa. Night Marketin löytyy jonkunnäköistä, missä käy sekä paikalliset että myös totta kai vierailijat, turistit ja muut ulkomaalaiset, jotka täällä asuu. Tää on yksi mun lempi Night Marketeista Bangkokissa, tän nimi on John Fairs. Ja lähdetään katselemaan tosta vähän, että jos jotain kivaa pientä juomaa vaikka löytyisi jostain. Siinä on ihan hyvän näköinen tommonen pikku smoothie koju. Kattelin, että niillä on siellä mansikkasmoothieet myynnissä, niin ajattelin pistää tosta mansikkasmoothieet testiin ja katsoa, että minkälaista sieltä tulee. Täältä lähti smoothie tulemaan, kohta päästään maistaa. Siinä se nyt on. Lähdetään maistaa. Erittäin hyvä makuinen ja toimiva. Vähän ehkä häiritsee toi puukoriste tuossa noin haittaa juomista, mutta täytyy navata se pois. Juoda sitten juomat loppuun, mutta maku on kyllä erittäin hyvä. 6/5. Ihan jees oli käynyt taas Night Marketilla. En tiedä kuinka monta kertaa mä oon Night Marketilla Kaakkois-Aasiassa käynyt. Enkä tiedä kuinka monta kertaa vielä tuu käymäänkään, mutta en ainakaan vielä toistaiseksi siihen kyllästynyt. Nyt mopotaksi alle ja kämpille päin. Viimeinen päivä Bangkokissa tähän hetkeen ja sää on kuin morsian sadekaudesta huolimatta. Olen just lähdössä tuohon Terminal 21 kauppakeskukseen kahville ja lounaalle. Just tsekkasin itteni tuosta hotellista pihalla. Lounaan jälkeen olisi tarkoitus lähteä pilvenpiirtäjään nauhoittamaan yksi podcasti vielä ennen kuin Bangkokki jää taakse. Ja on aika siirtyä kohti seuraavaa cityä. Bangkokki on kyllä shoppailijaparatiisi. Täältä löytyy toinen toistaan prameempaa ostaria ja muita kauppoja. Mutta jos havittelee ulkomaisia luksustuotteita halvalla, niin siihen tää ei ole oikein meistä. Tai me ollaan tosi kovat tuontiverot kamoissa, eli brändikamat saattaa täällä olla halvempia kuin, anteeksi, kalliimpia kuin jopa kovan verotuksen Suomessa. Taustallahan noissa tuontiveroissa on se, että yritetään tukea kotimaista taloutta, mutta kyllä täältä silti löytyy niitä superrikkaita paikallisia, jotka ajelee Lamborghinilla ja niillä on Gucci laukut ja kaikki muut luksusmerkkivaatteet päällä, että kaikille se hinta ei ole ongelma, mutta varmasti myös tuolla verotuskäytännöllä ne pystytään tukemaan myös paikallisia brändejä tosi hyvin. Mutta mä en tullut shoppailemaan, vaan mä tulin alakerran food courttiin syömään ja sitten mennään Amazonin kahville sen jälkeen. Ihan tuttu kaava. Lähes jokaisen ostarin alakerrasta löytyy food courtti. Oli sitten kuinka luksus ostari tahansa, niin yleensä löytyy aina sitä peruspaikallishintaista ruokaa, kun tarpeeksi alas jaksaa kävellä. Ei tämä nyt tietenkään ihan sama hintaista ole kuin missään iltamarketilla esimerkiksi, mutta on tämä kuitenkin huomattavasti edullisempaa, kun lähtisi johonkin kalliiseen turistiravintolaan syömään vastaavia tai kuannoksia. Että hinnat on ihan ok siihen nähden, että missä ollaan Bangkokin ydinkeskustassa kalliilla ostarilla. Siitä 3,5 eurolla nopeat kanariin saamariin kolat sen kerran.
ruoka oli hyvää, niin kuin kanariisi yleensä aina on. Tuo ravintola vielä, mistä mä otin tuon homman, niin niillä on joku spesiaalimaininta. En mä oikein tiedä, mikä homma se on se enempää, mutta tosi hyvä taikkosafkaa, niin kyllä tekee parempaa kuin keskimäärin. Nyt vielä nopeat kahvit naamariin ja sitten podcasti hommi. Amazonin kahvi ei pettänyt tälläkään kertaa. Mä lähden katselemaan, minkälaista nauhoituspaikkaa meidän seuraava podijakson vieras on meille miettinyt. Ollaan lähes tosiaan pilvepiirtäjää nauhoittaa. On varmaan toistaiseksi siistein studio, mikä meillä on tän podcast-uran aikana ollut. Lähdetään katsomaan. En ole ihan sata varma, mutta saattaa olla, että mennään nauhoittaa tonne noin. Aika nätti meistä olisi kyllä, jos tonne mennään. Let's see. Tältä näyttää Bangkok 45 kerroksesta. Podcastit nauhoiteltu tältä erää. Lopputuloksen voi käydä aikanaan kuuntelemassa sit meidän Matkakuume Podcast YouTube-kanavalta. Nyt lähdetään kohti Ekkamain bussiasemaa. Toki täytyy hakea kamat vielä tuolta hotellilta ensin, ne on siellä säilytyksessä. Tuolla Bangkokin itäisellä bussiasemalla, joka on tässä lähellä Ekkamai BTS-asemaa ja sijaitsee Ekkamai kaupungin osassa. Täältä lähtee busseja itäänpäin, koska ollaan itäpuolella kaupunki. Täällä Bangkokissakin aika monia näitä bussiasemia on vähän sen mukaan, että mitkä päin bussi on menossa, niin lähtöpiste on sen mukaan. Bangkokistakin aika monia näitä bussiasemia löytyy, että tältä itäiseltä bussiasemalta lähtee luonnollisesti itäänpäin busseja. Ne bussit sitten vähän lähtee sen mukaan, että mihin päin ne on lähdössä, niin myöskin bussiaseman sijainti on sitten sen mukaan. Mä oon lähdössä Pattajalla käymään, niin 131 patia maksoi lippu tosta noin, kävin sen just lunastamassa ja kävi sen verran hyvä tuurikin, että vartin päästä lähtee seuraava bussi ja siihen oli tilaakin vielä, niin siihen tähän asti ainakin toistaiseksi vielä kaikki hyvin. Tähän pitäisi laiturille numero 15 saapuu bussi ihan minä hetkenä hyvänsä. Täältä lähtee myös tommosia pieniä busseja ja jopa minivänejä Pattajalle. Ne yleensä ne on niitä, jotka markkinoista Pattajaa kaikista koviten. Mutta esimerkiksi mä en tykkää matkustaa niillä ollenkaan vaan isolla bussilla. Eli tänne jos tulee, niin ei kannata mennä ensimmäisen Pattajan huuteleen luo vaan selvittää, että jos haluaa matkustaa isolla bussilla, että se on myös varmasti iso bussi, mihin sen sitten lipu nostaa, ettei tule ikäviä yllätyksiä ja joudu tommoseen pikku väniin polvet suussa koko matkaksi. Sieltähän se bussi saapu, ei muuta kuin kyytiin vaan. Sitten vaan jännittämään, että istuu ketään viereen. Mä nukuin viime yönä tosi huonosti jostain syystä, vaan 4 tuntia. Ajattelin tässä pistää silmät kiinni vähäksi aikaa ja heräillä Pattajalta parin tunnin päästä. Jaahas, heräsin justiinsa ja Pattajalla ollaan. Aika lähteä hakemaan kamat ja lähteä kohti hotellia. Pattis, Pattijoki, Patila. Tää B Plus hotelli Pattajalla on yksi mun vakkari hotelleista. Varsinkin tälle low seasonille tää maksaa alle 20 yö. Täältä löytyy sauna, täältä löytyy kuntosali, täältä löytyy uima-allas ja ihan ok siistit huoneet. Aika keskeinen sijainti, niin tää on kyllä tosi jees. Lavataksi kulkee melko vierestä ja silleen hintalaatusuhteet tosi jees. Yleensä mä tuun aina tänne jostain kohtuu hinnassa ja tässä on vaan vapaita huoneita. Niin tää on kyllä metsin valinta aina tää. Rakkaalla lapsella eli Pattajalla on erittäin monta kutsuman nimeä suomalaisten keskuudessa. Ja tää yleensä kuuluu Taimaan lomakohtaisesti siihen kategoriaan, että tätä joko rakastaa tai sitten tätä vihaa. Mutta yksi juttu, mikä Pattajalla on ainakin varmaa, on se, että täällä kyllä jokaisen miehen itsetunnon ainakin pitäisi kohota. Tässä kello ei ole puolta päivääkään vielä ja mulle tuolta jo ensimmäistä huuteli heti aamutoimaa, että sexy man, handsome man, welcome, welcome. Oma mielipide Pattajan suhteen aika ristiriitainen. Tää on erittäin helppo paikka tulla ottaa easy lähellä Bangkokkiin. Hinnat on erittäin jees turistikohteeksi. Toisaalta on vähän kyllästynyt tuohon kaiken maailman huuteluun ja siihen, että meistot on melkein pelkkää baaria. Toki löytyy paljon muutakin, mutta yöelämä näyttelee erittäin isoa osaa Pattajan arjessa.
ja kaikenlaisten ylimääräisten palveluiden tarjoaminen ja huutelu ja kaikki tommonen, niin siihen on ehkä vähän tullut kyllästyttyä, mutta ilmeisesti hyvät puolet voittaa vielä kuitenkin pahat puolet, kun mä oon tänne taas eksynyt. Toisaalta on siihen muutama muukin syy, minkä takia mä täällä nyt oon. Esimerkiksi se, että mulla on yksi podcast-vieras täällä, jonka kanssa nauhoitellaan tuossa ylihuomenna taas jaksoa. Käykääs kuuntelemaan Matkakuvat podcast-kanavalta, kun sieltä sitten aikanaan pihalle joskus tulee. Pitäisi lähteä tuonne paikalliselle Kiina-ostarille katsoa selfie-tikkuun, mikä jäi Bangkokista löytymättä. Ja vähän muutakin sälää, mitä tässä nyt tarvii tähän sisällöntuotantohommaan ja tuommoista. Mutta ensin vähän tästä aamiaista, tai kyllä se rupeaa lounasaika jo olemaan, rupeaa kello lähenee puolta päivää. Niin vähän safkaa naamariin tästä ensin, sitten ostaria kohti. Näyttää ruokatori siltä, että ovat vasta availemassa paikkoja pikkuhiljaa, ei ole hirveästi vielä safkoja valmiina, niin täytyy mennä kurkkaamaan tuohon viereiseen food courttiin. Siellä näyttäisi olevan vähän enemmän mestoja auki, niin josko sieltä löytyisi vähän paremmin ruokaa. Näytti ihan hyvältä tommonen riisinuudelisetti kanalla. Vähän reilu pariakin, niin ajattelin ottaa semmosen tosta testiin. Katsotaan miltä se maistuu. Harvemmin tulee nuudeliin syötyä näinä päivinä. En ole ikinä ollut mikään hirveän nuudeliystävä, mutta vaihtelu virkistää. Kokeillaan. Siitäpä sitä. Nuudeleita, kanaa ja pullo vettä. 100 bahtia. Vähän reilu 2,5 euroa näillä kurssa. Joku pakko myöntää, tuli jotenkin tosi mautu annos. Ei maistu jotenkin niinku yhtään miltään. Ja en tiedä. Ei olisi ehkä pitänyt ottaa nuudeleita tällä kertaa, sitten on vaan pysy vanhaksi hyvällä havaitulla kana- ja riisilinjalla. No, vähän nuudeliin naamariin, sitten eteenpäin. Joo, nyt oli safka kyllä aivan täys huti. En tiedä, kummassa oli vika tekijässä vai mun makuhermoissa, mutta nyt ei kyllä maistunut yhtään. Ei auta, täytyy käydä syömässä lisää myöhemmin. Nyt lavataksi alle ja kohta tukkomia. Siitä tuli lava, hyvä täs kyyti. Nää lavataksit on tosi hyviä täällä Pattajalla. Nää kiertää tiettyä rundia tässä näin ja ihan vaan kättä heilauttamalla autosivuun. Maksaa 10 bahtia kyyti kuin kyyti. Sitten täältä löytyy tommosia nappuloita. Sitten kun näyttää siltä, että on hyvä paikka jäädä pois, niin painaa vaan nappulaa, niin kuski ottaa sivuun sitten parhaaseen mahdolliseen paikkaan. Pattajalla en hirveesti ole mopoa aikaisemmin vuokraillut. Joskus mulla on täällä mopoa ollut, mutta mä oon todennut, että nää on nää lavataksit on riittävän hyvin. Tämmöiseen perusliikkumiseen täällä näitä ei välttämättä sitä mopoa täällä tarvi, kun aika hektinen täällä on liikenne muutenkin. Perillä ollaan. Lähdetään katsoa mitä löytyy. Tukkomi on siis tämmönen elektroniikkaparatiisi. Täältä löytyy kaikkea, varsinkin mobiililaitteisiin, tietokoneisiin ja muuta. Mitä nyt elektroniikkaan liittyvää saattaa tarvita. Osa on ihan laadukasta kamaa, ihan merkkikamaa ja sit löytyy tosi paljon kiinalaista halpakamaa. Täällä kannattaa kyllä olla tarkkana mitä ostaa ja sit jos ostaa jotain kiinalaista, niin kannattaa myös pikkusen yrittää tinkiä, että harvemmin se on viimeinen hinta, minkä ne siitä ensimmäisenä antaa. Olen saanut joskus tingittyä muutamia euroja pois ihan jopa niin sanotusti laatutavarasta, ettei ole aina ollut edes pelkkää kiinalaista halpakamaa. Kaiken näköistä sitä tulikin taas hankittua. Jos ihmettelet, että mihin ihmeeseen mä noita kamoja tarviin, niin mulla on alkamassa streamimaratoni tän videon kuvaushetkeltä 2 päivän päästä, joka tarkoittaa sitä, että saatan olla live-streamissä kiinni useamman viikon putkeen, niin noi saattaa liittyä siihen noin asiat. Jos katselet tätä videoa ja haluat tulla kurkkaamaan, että onko live-streamimaratoni vielä käynnissä, mitä ihmettä mä noilla kamoilla oikein teen, niin laitan tuohon videon tietoihin tosiaan linkit kick.com ja Twitchiin, niin voit käydä sieltä kurkkaamassa, että mahtaako siellä livestreamimaratoni olla vielä käynnissä. Ihan kaikkea en nyt saanut, mitä tuli hakemaan, mutta osa löytyi kuitenkin. Se on aina himaanpäin. Tuntuu, että jotain tiettyjä hommia on tosi vaikea löytää. Löytää vähänkään spessumpaa hommaa, niin tuntuu, että ei meinaa mistään löytyä. Sitten ei muuta kuin odottelemaan lavataksia ja takas kämpille päin viemään ostoksia sinne. Lavataksia jo ohi, vaikka kuinka yritin heiluttaa kättä. Tulisin sieltä muutama minuutin päästä seuraava, mutta ajattelin, että kävelenpä nyt tuohon läheiselle marketille ja käyn hakemaan siitä jotkut hedelmäsheikkisysteemit messiin. Saa vähän viilennystä kuumaan päivään. Oi vitsi, mitä tuoksui. Täältä tulee hirveän nälkäisen pettymysnuudelin ja kana-annoksen jälkeen. Banaanisheikki, 35 patia.